No, ruokailu keskeytti sen koulupäivän sopivasti ja meillä oli luokkaruokailu. Syötiin luokissa ja sitten oma keittola, jossa se ruoka valmistettiin. Siellä oli semmoinen kiva nauravainen keittolan täti, tumma pieni nainen, jonka luota sitten ruokajärjestäjät kävi aina hakemassa ne ruokatarvikkeet. Ja mehän katettiin omalle pulpetille sitten se ruokaliina ja se ruokailukattaus. Ja ruokajärjestäjät sitten auttoi opettajan kanssa se ruoan annostelussa. Ja sitä sitten pyydettiin joko kiitos paljon tai kiitos vähän. Ja syötiin sit yhdessä siellä omassa luokkatilassa. Ne oli semmoisia tyypillisiä turkulaisia arkiruokia, mitä syötiin. Erityisesti mulle jäi mieleen kaalikääryleet ja veripalttu. Ja tästä mä muistankin sen onnettoman tapahtuman, kun mä itse vein ne kaalikääryleet sinne ruokalaan takaisin, joita oli jäänyt. Ja sitten mulle kävi niin, että ovella kompastui ja ne kaalikääryleet lensi sinne lattialle ja tietysti pelästyin, mutta kun meillä oli niin ihana se keittäjä siellä keittiössä, niin hän vaan hymyili ja naurahti ja siivottiin jäljet pois ja taas jatkettiin elämää. Ei jäänyt traumaa, lähinnä vaan miellyttävä muisto siitä, mitä kaikkea voi tapahtua.